Olen lukenut uusimman blogini, viikon 48 tarot. Rakastavaiset, täysikuu yhdistää vastakohdat äänitteeksi, jotta voit kuunnella sen, missä ikinä menetkin. Tervetuloa blogini pariin. Viikon 48 tarot. Rakastavaiset, täysikuu yhdistää vastakohdat. Viikon tarot kortiksi nousi rakastavaiset. Ja nyt, kun olemme kaksosten täydenkuun ajassa, mikä muukaan kortti olisi tähän hetkeen parempi kuin tämä. Rakastavaiset kortti yhdistää vastakohtia, ja tässä ei välttämättä tarvitse tarkoittaa kahta eri ihmistä, vaan omat vastakohdat sulautuvat kauniisti yhteen. Täydenkuun aika kaksosissa saa aikaan myös todellista uteliaisuutta siitä, mitä omassa itsessä ja ympärillä tapahtuu. Viikon tarot pyytää tarkastelemaan omia vastakohtia, vahvuuksia ja heikkouksia, Feminiinisyyttä ja maskuliinisuutta, henkisyyttä ja fyysisyyttä. Ovatko nämä tasapainossa keskenään vai oletko antanut enemmän huomiota jommankumman vastaparille? Usein annamme huomiomme enemmän heikkouksillemme, emmekä näe yhtä selkeästi omia vahvuuksiamme ja mahdollisuuksiamme. Nämä voivat tulla esiin työ- tai rakkauselämässä tai missä vain kun alamme liiaksi vertailla itseämme. Rakastavaisten kortti ja täydenkuun kaksosten energia antavat nyt enemmän mahdollisuuksia avaamaan silmiämme asioille, joille olemme ummistaneet silmämme. Anna vahvuuksiesi tulla näkyviin. Tuo herkkää feminiinisyyttä julki ja panosta enemmän siihen, mitä mielesi kaipaa, tai toisinpäin. Millä tolalla sinun vastaparisi ovatkaan Tähän energiaan nousee vahvana myös oman ympäristön tutkiminen uteliaasti ja avoimesti. Tämä voi alkuun tuottaa pientä levottomuutta, jos ympäriltä nousee jotain sellaista, mihin et ollut valmistautunut. Tai voit huomata herkemmin, mitä muut sinulta odottavat ja levottomuus lähtee nousemaan, kun huomaat, että haluat viimeistään nyt päästää irti toisten miellyttämisestä. Tämä aika on hyvin voimakasta ja erilaisia tunteita voi nousta pintaan enemmän ja vähemmän. Haluamme tulla enemmän kuulluksi ja haluamme laittaa elämäämme järjestykseen kodin nurkista lähtien. Tämä aika antaa puhtia ja energiaa löytää oma sisäinen vahvuutemme ja voimamme, jonka avulla pääsemme myös toisten miellyttämisestä ja hyväksynnän hakemisesta irti. Rakastavaisten kortti on kauniin ja puhtaan rakkauden kortti, ja tässä se ilmenee niin, että tämä puhdas rakkaus lähtee loistamaan sinun omasta sydämestäsi vahvemmin itseäsi päin. Kortin tärkein sanoma tähän hetkeen on, että katsoisit itseäsi hyväksyvästi peilistä. Hymyile itsellesi ja anna lämpöä sekä rakkautta itsellesi. Hyväksy ajatuksesi sellaisina kuin ne ovat ja nauti kehosi viisaudesta ja viesteistä, mitä se sinulle lähettää. Olet paras mahdollinen versio itsestäsi, eikä sinun tarvitse hakea hyväksyntää ulkopuoleltasi. Ystävällisin terveisin, Mirvavilokkinen.